Hyvää huomenta kaikille läsnäolijoille ja varsinkin sitten siellä videon päässä tilaisuutta seuraaville. Minun nimeni on Heikki Mäki, olen alkoholiylitarkastaja ja yksikön päällikkö, elinkeinovalvontayksikön päällikkö täällä Lounais-Suomen aluehallintovirastossa Turussa. Päiväagenda on varmaan kaikilla tiedossa. Puhutaan paikallisesta tiedonannosta alkoholilupa-asioissa ja esiintyjistä. Osa on aiemmilla videonauhoittajilla mukana ja osa puhuu paikan päällä ja esittelevät sitten vuorollaan itsensä. Sinällään saadaan ehkä hieman hävetä täällä Turussa, että ollaan kyetty tätä toimintaa jalkauttamaan vasta kahteen kaupunkiin, Poriin ja nimenomaan tätä lausuntotoimintaa Poriin ja Saloon. Sen lisäksi meillä on Turkuun kova vääntö päällä, että saataisiin se toimintaan. Jos jonkunen lausunto ollaan myöskin saatu tämän järjestelmän kautta, mutta kovin vähäiseksi ne määrät ovat jääneet, ja tässä yksi syy on se, että aivan viime vuosina elinkeinokentässä nuo luvat ovat pysyneet kovin samoissa toimipaikoissa, jolloin mielekkyys kysyä kunnan lausuntoa sellaisesta toimipaikasta, jossa anniskelulupa on ollut vaikka 30 vuotta, ei tietenkään ole sitten ollut kovin korkea. Toki moneen eri suuntaan jo ennen tätä lausuntoa ja nyt tässäkin tilanteessa, kun lausuntopyyntöjärjestelmä ei ole kaikissa alueen kunnissa käytössä, ollaan oltu yhteyksissä sekä suorien henkilökontaktien kautta että sitten välillisen kontaktoinnin avulla. Tulevaisuuden näkymänä varmasti järjestelmällä on iso tilaus ja siitä päivän mittaan kuulemme lisää. Alkoholihallinnossa sinällään, mistä myöskin päivän muut esiintyjät kertovat, poliisin lausuntojärjestelmä on hyvin toimiva, hyvin samantyyppinen osiltaan ja on täällä meidän päässä alkoholihallinnon ihmiselle kovin tuttu. Sinällään siis täällä päässä pelikenttää en usko syntyvän mitään suuria ongelmia ainakaan järjestelmällisesti enkä myöskään toiminta-ajatuksellisesti. Se, mitä sitten se tosiasiallinen toiminta tulee olemaan, sen kertoo varmaan tulevaisuus. Kerron kuitenkin yhden tapaus esimerkin täältä Turusta, jossa taannoin ravintola haki merkittävää anniskelua ja laajennusta ulkoalueelle. Me olimme tässä kovin kielteisellä kannalla, niin kuin poliisikin, ja syy tähän kielteisyyteen oli se, että kyseisessä toimipaikassa toimii sosiaalihuollon palveluyksikkö, käytän nyt tämmöistä termiä, missä on tuettua palveluasumista plus paikallista sosiaalihuollon työtä, jossa muun muassa päihdeongelmaiset asiakkaat saavat palveluita. Näimme kokonaisuuden siten, että kyseiseen paikkaan ei ehkä oviaukkoon olisi tarve tehdä 5-60 asiakaspaikan ulkoaluetta. Tässä asiassa Turun kaupungilta pyysimme sosiaali- ja terveystoimelta lausunnon, saimme, sekin oli kielteinen, eli 3 viranomaista, 2 lausunnossa, ja me päätöksessä me olimme kielteisellä kannalla. Asiakas tästä valitti ja Turun hallinto-oikeus totesi, että väärässä olimme, näki yrittäjävapauden merkittävämmäksi kuin ne haittatekijät, joita me olimme päätöksessämme arvioineet. Tästä voisi ajatella, että selvä, lyödään hanskat tiskiin, ei tehdä enää pohdintaa, mutta onneksi semmoisen ajatteluun ei ainakaan täällä Turussa ole sorruttu. Se meitä eteenpäin ajava voima on se alkoholilain 1 §:n tarkoitus, haittojen ehkäisy. Ja uudessa lainsäädännössä kontaktit ehkäisevään päihdetyöhön kuntataholla lisääntyvät ja uskon, että myöskin Ismo Tuominen puheenvuorossaan kautta sitten muissa puheenvuoroissa meille kerrotaan näkemyksiä siitä, mitä tuleva alkoholilaki voisi olla ja sen antamista velvoitteista. Oikeastaan lyhyesti näillä sanoilla niin toivon kaikki mukaan tervetulleeksi tämän päivän palaveriin ja siirrytään agendassa seuraavaan kohtaan, joka on Ismo Tuomisen videoitu puheenvuoro. Ja
Marjo tässä pyöräyttää sen käyntiin.